pystynyt aivan varmasti kokemaan ja näkemään, niin siinä ajassa kyllä useimmiten myös on ehtinyt myös päästä yli siitä itsestä. Niin pitäisikö nyt ottaa vaan nyt puolin puheeksi tällainen yhteenpalaamisen mahdollisuus. Tosi, mä en itse kyllä usko siihen, että eron jälkeen, jos se ero käsillä tuo, niin sen jälkeen palataan ihan uudestaan, että suhde voi jatkua siitä. Mutta tässä tapauksessa, koska tämä ero tuntuu vähän olemaan tämmöinen näppipikainen päätös, niin kannattaisi maltaa ihan puheeksi. Itse kannatan kyllä ehdottomasti takaisin paluuta. Tämä johtuu siitä, että minulla on itsellä henkilökohtainen kokemus siitä. Nykyinen avioliittoni, mikä on erittäin onnellinen, on aikoinaan kärsinyt eron. Eli meikäläinen oli vähän tämmöinen sitoutumiskammonen ja pistin sitten pillit pussiin ja siinä oltiin joku aika erossa, 5 kuukautta ja sitten mä menin häntä koipien välistä ruinaamaan takaisin. Nyt kaikki on enemmän kuin hyvin. Eli mä uskon vakaasti siihen, että niin eron jälkeen pystyy palaamaan yhteen, kun molemmat tavoillaan miettii vähän asioita ja siinä yksin ollessa tajuaa asioita ihan eri tavalla. Ymmärtää sen, että mikä siinä suhteessa kenties oli hyvää, mutta nyt se on